Skrebasaurus. No niin, tsiikatkaa. Aina täytyy hymyillä. Ei täydy. Okei, sit random kysymyksiin. Tein tän suoraan edellisen biisin, kun videon perää. Jos joku olisi sanonut, että toi kestää tunnin, niin en olisi alkanut tekee. Kainalot ja perse vähän vitu hiessä jo. Okei, mielipide Vantaasta. Vantaa, rakastan Vantaata. Vantaa on paras. Vantaa on vitu jumal. Helsinki on homo city. Silleen se menee. Ei, mut for real, asuin Helsingissä 37 vuotta ja on kyllä, on tätä myöten täynnä sitä mestaa. Et varsinkin nykyään se on niin täyteen rakennettu. Pelkkiä tietöitä, pelkkiä liikennevaloja, pelkkää jonotusta. Kaiken maailman gameboja joka puolella. Vantaalla, kun sä haluat mennä jonnekin, niin sä ajat siihen suoraan eteen. Sulla menee 5 minuuttia. Parkkipaikka löytyy aina ja se on ilmanen. Vantaa aivan täydellinen kaupunki. Kaikki dissaa Vantaata, koska kaikki on kateellisia silleen, että Vantaalla ei ole minkäännäköistä painetta olla jonkin sortin hipsteri tai joku vitun snobi, vaan Vantaalla on vitu aidot ihmiset. Vantaa on kaikista paras kaupunki ihmiskunnan historiassa, pistee. Sitten, tilaako Stub Dikki-jangolla BBC Pressalinnaa? En mä Stubista tiedä, mutta Stub haluu digitaalisen euron. Digitaalinen euro on yhtä kuin orjuus. Suomen presidentti haluu ihmisistä orjia siis. Miss mun koirat on? Useampi ihminen kysynyt tota. En mä tiedä, jos sä huudat sun koiran nimeä ja se ei tuu, niin se ei oikeesti oo sun koira, koska sä oot niin perseestä. Ootko sä yksi Daltonien veljistä? En oo, mut mä olin skidinä ihan vitumoinen Lucky Luke-fani. Luin aina paskalla ja muutenkin niitä Lucky Lukeja. Lucky Luke oli ihan vitu jees. Mikä on kääpien pituusraja? No, mä oon 195 senttiä. Et kaikki sitä lyhyemmät on kääpiöitä. Niin se menee. Saatko koko nyrkkiä tungettua suuhun? Toi on vähän sama kuin saatko nuoltua kyynärpäätäsi. En aio yrittää mitään vammailua. Joo, onko kappaleidesi fanittaminen oire, seuraus henkisen tasapainon järkkymisestä tällaisella vuosimallia 1970 jotain? No ei oo. Sähän nimenomaan, jos sä pystyt astumaan sinne oikeiden lyriikoiden maailmaan, niin sehän vaan kertoo, että sä oot nimenomaan henkisesti tasapainoinen. Kun noi, joilla ei ole mitään tasapainoa, ne kuuntelee jotain vitun rakkausluurituksia. No ihan vitun fucked up. Sä oot right in the right mindset, my friend. Ja sit sama jäbä sanoo, että onhan ne sanotukset vähintäänkin melko epäsovinnaisia. Eihän oo. Sitten kappaleessa Jeesus 2 laulat, että kun Jeesus vietti sapattia, se veti aseman somaleilta ostettua kattia. Jos Jeesus asuisi nykypäivän Helsingissä, minkä aseman somaleilta hän ostaisi kattia? No mä oon aika sale, että Jeesus asuisi Pukinmäessä, mutta sit se menisi Malmin asemalle ostaa sitä kattia. En mä kyllä tiedä, onko Malmilla somaleita, mutta joo. Näkyykö äijää enää kesällä Hietsus? Näkyy varmasti. Nykyisenä vantaalaisenahan sinne ei ehkä samalla tavalla tuu puskettua, mutta kyllähän mä sinne meen, vaikka silloin ennen sitä nykyistä kahvilarakennustahan se Hietsu oli vitusta aidompi paikka, et ei se ole enää yhtä aito meistä. Se on todellakin pilattu. Vähän niin kuin Helsinki pilaa kaiken, mihin se koskee, niin Hietsunkin se pilas. Ootko koskaan pelannut Traviania? En oo kuullutkaan. Diggaatko Kimmo Huuskon suluissa Huge L-tuotannosta? No mä oon kuullut yhden sen biisin, kun Eksa kuunteli sitä, se oli ainakin ihan jees, mutta siis mua ei ole koskaan mikään suomi-rappi kiinnostanut tai mitä muut täällä tekee. Et mulla ei ole mitään haju, mitä jengi tekee ja ketä ne on, että ei mua kiinnosta. Et en tiedä. Top 5 huumeet ja paras alkoholi. No top 5 huumeet on varmaan. No eikö se fentanyyli ole se paras alkoholi? Sitten on varmaan ne kaikki opiaatit sun muut.
Ja sitten on se joku, jossain Etelä-Amerikassa on se pako. Ja sitten jossain Ryssälandiassa on se krokodiili. Siinä se top 5 varmaan on. Paras alkoholi, no se on 80, koska jos juomas on alle 50% alkoholia, niin sehän on vettä eikä mitään alkoholia. Ja paras drinkki, mitä tilaa baarista. No vittu, jos baariin menee, siis mun mielestä aina mikään ei ollut niin tyhmää kuin ostaa baarista mitään juotavaa. Et silloin kun mä kävin itse yökerhoissa, me vedettiin friendin kanssa 80 päät täyteen ja sitten mentiin baariin juomaan vettä. Toi siellä baarissa olisi voinut juoda enää mitään, olisi vittu sammunut tai lentänyt laatta tai jotain, mutta kai se on se kelkka, jos on pakko keksiä päästä joku drinkki. Kelkka tai sitten Long Island Iced Tea, vaikka sekin on oikeastaan pahaa. Ah, vitu pahaa. Oletko kotoisin Hervannasta? En oo, enkä ole koskaan käynyt. Aika jännä kysymys. Mähän siis tosiaan asuin 37 vuotta Helsingissä ennen kuin näin valon ja tulin Vantaalle onnellisten ihmisten jumalkaupunkiin. Mitä tapahtui Kämäsellä kääpiöllä, joka lensi päin huussiin? No siinä biisissähän se kerrottiin jo. Sitten, vittu, nahkainen Sakke kysyy, onks sul iso kulli? Jos oisin aivan varmasti lähtenyt pornouralle, siis niin kuin niin varmasti. Ja muutenkin oisin varmaan vankilas siitä, että oisin heiluttanut sitä jossain eduskuntatalon katolla. Et kyllä jos ois oikeasti sellainen niin kuin aivan valtava dong, niin pakkohan sitä ois esitellä. Ei niin kuin mitenkään sille, ei millekään lapsille, mutta naisille. Jos mä oon järjissä, niin kun mä editoin tätä videoa, niin mä leikkaan ton pois. Stenuleivän resepti. Vittu, mun on pitänyt postaa stenuleivän resepti, mutta kunhan tulee taas terassikelit, että mä voin kokkaa tossa terassilla, niin mä koitan saada sen stenuleipävideon tehtyä. Ongelma vaan, että mä en oikein muista enää, mitä stenuleipään tuli, mutta mun täytyy kyllä sanoa, että vaikka mä oon ihan vitun paska kokki, mutta kun mä keksin stenuleivän, niin mä olin silleen, että vittu, mä oon kyllä nero. Miltä tuntuu, että ihmiset ottaa susta kuvia, kun käyt kaupassa ja lisää niitä internettiin? No siis en ole kyllä tämmöstä huomannut. Meinaaks tää jotain salakuvia? Tietenkin jotkut on tullut ottaa selfieä ja se on ihan fine. Ei siinä mitään. Mutta jos, no eihän mä siinä mitään häviä, jos joku ottaa musta kuvan. Ja tuleeko faneja useinkin juttelemaan ulkomaailmassa? No, ei tuu silleen missään tuolla maailmamaailmassa liikuttuu tyyliin Helsingin keskustassa tai yöelämässä oikein, niin eipä tuu oikein, kun en mä oikein käy. Tabaskoa pizzaan? Kysymysmerkki. Ei enää. Nykyään se on tabaskoa. Ei kun siis näitä poppamiessoosseja, siis vittu poppamiessoosit oikeesti ne poppamiehet, nahan vitu hyviä kastikkeita. Mä käytän sitä rokotoa itse pizzaan ja rokotoa pizzaan. Ja mikäs tää yksi oli? Tosi vaikea muistaa semmonen kellertävä, mikä sen nimi oli. Scotch Bonner oisko ollut? Sitä kebabia. Kylmään kebabia. Ai saatana. Miettii, että Diggo biisistä ja sen nettimeemeistä. Täytyy myöntää, että nettimeemit ensimmäiset puoli vuotta vitutti aivan saatanasti. Siis niinku oikeesti vitutti ihan älyttömästi. Ja mähän poistelin niitä meemeisit YouTubesta, minkä kerkesin. Mutta sit yksi päivä se kaikki kääntyi päälaelleen, kun tuli joku oli tehnyt siitä, onko se 300 se Sparta-leffa oli tehnyt siitä sellaisen, kun siinä on se kuoppaan potkaisemiskohtaus, sanoo, this is madness. Sitten se toinen sanoo, no, this is Sparta. Niin joku oli erittäin sen silleen, että sanoo, this is Diggo. Niin mä hajosin itse ihan täysin sille jutulle. Ja sit se oli fine. Nettimeemit oli sen jälkeen fine. Siinä vaiheessa, kun se homma meni siihen, että mä sain nauraa itsekin itselleni, niin sit se oli taas fine. Mut aluksi ei tosiaan naurattanut, että aluksi vitutti. Ed Original vai Lemon? No siis Original, sehän on se sokerinen. Mä en sokerilitkuin juo, ne maistuu ihan liian makeelta. Pystyn juomaan mitään sokerilitkuu. Eli Lemon. Jos mä,
jos mä innostun tekemään YouTube-videoita, niin mä kerron edeistä kaiken. Paras metallibändi. No siinä on sellainen genre, mistä mä en diggaa yhtään. Et metalli ja sit roots reggae, ne on vähän, ja sit joku pelimannimusiikki, niin ne on kaikki vähän se. Ne on meitsille tolleen. Vähän niin kuin joku kaikki glitch EDM pelleilyt, niin ne on kans silleen, että vittu, että tätä paskaa. Top 3 albumit muilta. Ai niinku muilt artisteilta. Kyllä mä sanoisin, että Snoop Dogg, No Limit, Top Dogg. Vaikka kukaan ei sanoisi, että se on Snoopin paras levy, mutta mun mielestä se on. Se on ihan helvetin kova levy. Siinä on, kun mä muistan, kun mä aikanaan kuuntelin sitä ihan helvetisti, niin se lempibiisi vaihtui koko ajan. Et toki siitä levystä huomaa sen, että Snoop on nyt vetänyt kyllä ehkä vähän liikaa freestyliä näissä biiseissä, eikä hirveästi välittänyt, että rimmaaksi ja kuin timmisti se räppää, mutta se oli vaan helvetin kova levy. Se on yksi, ja sitten toinen on Warren G, Take a Look Over Your Shoulder. Se on vaan, se on niin todellinen mestariteos. Se kukaan ei myöskään sanoisi, että se on Warren G:n paras levy, mutta mun mielestä se on parempi kuin se G-Funk Regulate. Ja se on ihan, se on niin smoothi levy. Siinä on kovat biitit, siinä on niinku hittikamaa ja smoothia menoa. Se on ihan helvetin hyvä levy. Ja sitten ehkä kolmas suosikkilevy muilta. Kyllä se on varmaan se Benny Benassin Rock and Rave. Et siinä on vaan niin, siinä on sitä aitoa menoa. Ei liikaa kikkailua, vaan kuulee, että siinä on aitoa menoa. Ja just se, no, aito meno päällä alusta loppuun. Siitä levystä mä diggaan, vaikka on siinä niinku jotkut ne biisit, missä on vokaaleita, niin ne on ehkä vähän cheesy silleen, että olisiko ehkä mun pitänyt tulla kirjoittamaan ne lyriikat mieluummin. Tuleeko V-logia JNE musan ulkopuolelta oikein elämän kuvauksia? Kyllä kiinnostas. Niin, kyllä jostain aiheista rehellisesti kiinnostaisi tehdä video, mutta ei voi ikinä tietää, että kuin paljon sitten jotkut asia oikeasti kiinnostaa. Mutta ehkä nyt kun on päättänyt, että tekee vaan jumalvelhoa enää musassa, niin voisikin sitten tehdä jotain tämmöistä, mutta aika näyttää sen. Ei kyllä mitään varsinaista päivittäistä vlogia. Enemmänkin tekee video jostain aiheesta, että se on enemmänkin kiinnostavaa. Laittaisitko fanituotteita ja promovideo? No siis olihan siellä, mulla oli se joku fanituotesivusto, mutta se oli oikeasti niin paskalaatuista kamaa. Mähän laitoin hinnat siellä niin halvoiksi, että mä sain siitä niin kuin joku vittu 50 senttiä jostain yhdestä paidasta, mitä olikaan. Ja se sivusto muuttui entistä paskemmaksi. Se muuttui niin kuin maailman paskimmaksi nettisivuksi oikeasti se kauppa, kun se yhdistyi jonkun toisen kaupan kanssa. Sitten mä laitoin sinne kaupalle viestiä, että mitä tää paska on, että teistä on tullut niin kuin oikeasti maailman paskin nettisivu ikinä. Että te ette osaa tehdä mitään. Mä oikeasti laitoin ihan hirveä dissimailin sinne. Sitten sieltä tuli vaan, että kiitos palautteesta, niin kuin englanniksi tuli, että kiitos palautteesta, sit käyttäjätilisi on poistettu. Mutta se oli hyvä vaan. Mä yritin laittaa tossa jotain Shopify, Printify, sellaista kauppaa pystyyn, mutta siis helvetti oikeasti, siinä on muka helppoa laittaa se pystyyn. Ei ole. Sä joudut hyppää yhden renkaan läpi, sit toisen. Taas tuli vastaan se, että jos mä käytän aikaa näihin juttuihin, niin mieluiten itse musaan. Et tällä hetkellä ei ole kyllä fanituotteita tulossa, mutta kyllä mä pidän sen mielessä. Ja mielellään laitan jotain kehiin, jos keksin jonkun hyvän tavan. Jos joku voi vinkkaa jonkun hyvän tavan laittaa jotain. Koska siellä jossain Shopifyssakin mä ehdin tehdä ne tuotteet jo. Ja vittu, mä olisin halunnut ne tuotteet itsekin, mutta kun siitä ei tiennyt yhtään, että mistä ne tulee. Tuleeko tullit vai ei. Vaikka kaikki lukee, että siellä on muka niin helppo, mutta ei se sitten oikeasti ole kuitenkaan. Et taas vedätettiin pientä poikaa, saatana. Bridget the Midget vai Mini Mya? Mä katoin Googleston Mini Mian kuvan. Sehän näytti oikeasti joltain Down-syndroomaiselta jo. Kun toi Bridget the Midget, se nyt oli kääpiö. Kyllä mä tiedän, että se oli siellä Bunny Ranchilla töissä. Ei mulla nyt oikeasti kääpiöihin mitään fetissiä ole, vaikka joku luuleekin.
Mutta jos nyt noista pitäisi valita, niin Bridget the Midget, vaikka se on nykyään varmaan kuin 60. Eipä noihin kyllä haluaisi koskea. Kuinka pidät pensselit särmänä? Leikkaan kerran viikossa Sokokselta ostetuilla viiksisaksilla. Kannattikin ostaa ihan aidot viiksisakset, on niillä helpompi leikkaa kuin jollain paskavammaisilla kynsisaksilla. Onko kakkonen, ykkönen? Ei oo. Mikä on Milli Vanillin paras biisi? En mä niitä muista. Kun Jeesus spottaa, mitä skunkkia kyseessä on, niin onko se jumalaiskilli, innate ability vai hankittu taito? Se on divine ability. Mitä teet työkses? Toimisto duunii sellaista, mikä ei ime musta kaikkea energiaa. Et ei ole mitään ihmeellistä kyllä oikeana duunina. Yleisesti ottaen musiikin ulkopuolella. No, senkin takia nyt on räppi loppu, kun jos tekee räppiä, niin se tosiaan nielee niin saatanasti, siis niin saatanasti aikaa verrattuna velhon tekemiseen, että ei ehdi tekee oikeasti muuta, ei ole energiaa. Että se menee siihen, kun sitä tekee, että sitä sit vaan valvoo ja sitten lopulta niin hajalle, että ei pysty tekemään mitään siitä valvomisesta. Et nyt on innostunut taas kuntoilusta ja tulee totta kai katsottua TV-sarjoja helvetisti ja minkä verran nyt 40 jäbä näkee kavereita, niin näkee ja välillähän sitä dokaileekin, mutta ei ole mitään ihmeempiä harrastuksia. Et tietenkin kesällä ulkona, metsissä, järvillä, rannalla, niin on rento olla. Ehkä nyt ensi kesänä, alkavana kesänä tulee ehkä seikkailtua metsässä vähän enemmän. Et se on oikeasti kiinnostava paikka. Et kun vähän tarkemmin katselee, mitä siellä metässä kaikkea liikkuu, niin kaikki pieneliöt, niin se on oikeastaan aika kiinnostavaa. Et on alkanut tykkää kyllä niistä, et enkä enää pelkää kaikkia niitä. Teetkö CS2 Tatrack-musiikkipakettia koskaan? En mä oikein tiedä, mikä semmonen on. Niin vaikea sanoa. Oot joskus postannut pelailuistasi, voitko esitellä sun pelisetupin? No, mä lopetin pelaamisen. No mä pelaan edelleen Clash Royalea kännykällä. Se on oikeesti ihan helvetin hyvä peli. Eipä tuu oikein muuta pelattu. En oo Pleikalla pelannut yli vuoteen. Mun pelisetupihan oli silloin ihan pleikkaohjain, pulsekuulokkeet, 7-5 töllö. Onhan ne tuolla edelleen, mutta eipä niitä tuu enää käytettyä. Mitä ihmeempää gaming rig PC:tä ei oo. Mutta jonain päivänä, tai siis aikanaanhan mun Gran Turismo Sporttia kun pelasin, niin mulla oli ihan kunnon penkki, ratti, kunnon shitit siihen. Että jonain päivänä vielä kyllä varmaan rakennan jonkun gaming rigin ja sit kunnon ratit ja polkimet. Et kun tulee seuraava sukupolvi noista autopeleistä, sellainen oikeasti fotorealistinen sukupolvi, niin kyllä mä sit varmaan taas pelaan. Ootko kenties tietoinen, että taidat olla Suomen eniten levyttäneen artisti? No en varmasti ole, koska siis nämä kaikki levyyhtiöillä olevat artistit, niin nehän on oikeasti tehnyt varmaan tuhansia biisejä jokainen, mutta eihän nyt levyyhtiö anna niitä julkaista. Et ne ottaa ne myyvimmät kappaleet siitä ja ne muut sitten menee minne menee. Ja muutenkin siinä on joku semmoinen juttu, Kant Quantified aikanaan selitti, että onko se teosto tai joku Grammex, joka maksoi aikanaan vähintään 50 penniä tai jotain jokaisesta biisistä, minkä sinne rekisteröi. Niin jotkut ihmeessä hörröpapat sun muuthan teki joku 1 000 000 biisiä sen takia vaan, että ne sais 50 penniä per biisi. Et täällä Suomessa on paljon hörhöjä, jotka on tehnyt jotain tuhansia biisejä ihan siksi, että ne sais 50 penniä per biisi. Et en ole todellakaan se, joka on tehnyt eniten. Onko sulla vielä ne 2 taskurapua, kun niistä olisi mulle apua? Mulla on 1 taskurapu, jos sä venaat sekunnin, niin mä haen sen. No niin, en mä tiedä miten tää näkyy. Näkyykö tää? Vittu, tää on hankalaa. No, en mä tiedä näkyykö toi, mut siinä on taskurapu. Ja tuota taskurapua sä et saa, vaikka siitä oiskin sulle apua. Se on mun taskurapu, et hands off man. Hankaatko kuokkeen vielä Keinon kanssa? Ei noin mun tietääkseni ikinä pelannut kuokkeen. No siis mähän pelasin aikanaan tietenkin kuokkeen, mutta mun tekis mieli ehkä noista peleistäkin tehdä joku video joskus, että mä voin jauhaa ehkä joskus kuokesta enemmänkin, mutta miten susta tuli noin jumala?
No itse asiassa asuin silloin Töölössä, olin vitunmoiset juurit alla, heräsin yksi aamu, mulla oli ihan vitunmoinen jumalolo. Mä muistan, kun mä kirjoitin vielä meidän Irkki-kanavalle, että heräsin just The God-olo ja sit käpseil perää jumalolo. Siitä lähtien mä oon ollut jumala. Mistä tohtori Tampere-biisi lähti liikkeelle? Sitten joku sanonut siihen Dr. Dre, Dre. Joku semmonen Dr. Dre, Dre mielle yhtymä juttu se oli, mutta mitä tommonen vanha turha biisi, en tiedä. Kuka on Eveliina? No Eveliina on semmonen juttu, että piti keksiä joku muijan nimi sinne Bordello-biisiin. Mä en tunne ketään Eveliinaa, mä en ole koskaan tavannut ketään Eveliinaa. Niin se oli vaan semmonen nimi, mikä tuli heti mieleen, että sitä voi käyttää, että Eveliina. Ja sit kun tuli se Eveliina laulaja jotenkin julkisuuteen, niin kyllähän mä kelasin sitten, että toihan se on, mutta no ei se nyt oikeasti ole se, mutta jos haluaa kuvitella, että se on se Eveliina, niin saa kuvitella. Onks Jumal, Velho ja Lavis eri vai sama jäbä ja sama englanniksi? Eri jäbä. No ei, sekin on tossa noin, että miksei halua enää tehdä räppiä. Tälleen. Siinä on yhtä paljon se, että toi Lavis-juttu, se on vähän silleen, että onko se rooli, onko se minä. Se raja on niin häilyvä, että se ei tunnu enää mukavalta. Että mieluummin niin kuin full on rooli, hahmo, Jumal Velho, se tuntuu paljon luontevammalta. Että sekin on yksi syy, minkä takia ei enää räppiä. Onko sulla mökki Lapissa? Ei ole, mutta oispa. Lappi on aivan ylivoimaisesti niin kuin hienoin mesta Suomessa. Siitä vielä, kun siitä Ivalosta ajaa vähän pohjoiseen, niin on silleen, että what the fuck? Niin kuin kesällä vielä nimenomaan on vaan silleen vittu monttu auki kelaa, että mitä helvettiä. Että mä en ole koskaan nähnyt mitään näin siistiä. Että Lappi on ihan vitun upea mesta kyllä. No, en mä nyt oikeesti ole kääpiöille uhrannut mitään ajatusta ikinä. Kääpiöt, niin kuin jotkut rullatuolis liikkuvatkaan, ei varmaan halua, että niitä säälitään siksi, että ne on jotenkin poikkeen normaalista. Kääpiöt nyt tuli näihin biiseihin vähän niin kuin silleen sattumalta. Ja sitten kun jengi itse noisi jossain kommenteissa ja nykyäänkin Instagram-kommenteissa tulee, kun teinimuhjat välillä kysyy, että mikä on paras tapa tappaa kääpiö, niin kuin what the fuck. Jotenkin kun kuuntelijat sitä läppää jatkaa, niin kääpiöt on tullut semmoinen pysyvä juttu tonne. Ja tartteehan, kukaan ei ole ikinä alkanut puolustelemaan kääpiöitä. Mieti, kun alkaisit puhua vaikka jostain muun sukupuolisista tai tollasista, niin johan olisi raivo. Mutta kääpiöt on vapaata riistaa, jopa näiden mielensä pahoittajien mielestä näköjään. Ja sitten just kysytään, että miksi kääpiöt mainitaan niin monta kertaa, niin no siksi, kun te itse pidätte sitä läppää yllä. Ja tuosta velhokääpiöjuttu, no se on vähän pidempi selittää, mutta selitetään nyt se, että Jumal Velho, mähän siis absoluuttisesti vihaan kaikkea fantasiaa, niin kuin Taru Sormusten herrasta. Se on vammasin, paskin, typerin ja leimein juttu, mitä kukaan on ikinä keksinyt. Mä vihasin sitä storya jos kidinä. Se on mun mielestä niin perseestä se koko juttu, että on jotain kääpiöitä. Ja sitten on joku vittu kiltti separi velho jossain, joka tykkää niistä kääpiöistä. Että Jumal Velho nyt ei tullut mitenkään, sitä ei keksitty mitenkään tota kautta. Mutta sitten kyllä niinku Jumal Velho on semmoinen velho, että jos ne kääpiöt tulisi sinne ovelle, niin kyllä ne joutuisi pataan porisemaan, että Jumal Velho ei mikään vammainen Gandalf kääpiöiden joku ystävä. Että kyllä niin kuin ne mainitaan siksi, että vähän niin kuin gangsterrapis nigat mainitsee toiset nigat, että fuck you all niggas, niin kääpiöt on vähän niin kuin velholle se other niggas. Pelaatko OSRS? En tiedä, mikä se on. Mikä on paras taktiikka Kuake Team Fortress 245 rampin puolustamisessa? Eli 2-fort femmaali mappi Quake Team Fortressis. Miten sitä puolustettiin?
Kaksi Ford Vitoses. Olisiko sinne kannattanut engineerin laittaa se Sentry? Ehkä jos oli joku enemmänkin pelaajia siellä, niin ehkä siellä pystyi demomani venailemassa kanssa. Kuulostaako yhtään tutulta? En tiedä. Aina kun mä pelaan, mitä tahansa mä pelaankin tuollaista peliä, niin mä oon kyllä aina siellä hyökkääjänä, että mulle ei vittu kärsivällisyyttä alkaa odottelee ja sitten joku tulee mun luokse, että mä vittu menen sinne, mä menen sinne eturintamassa aina. Mieti, jos kuolisit juuri nyt, minne sielusi menisi iankaikkisuuteen. Ja sitten siinä oli perään copypastettu varmaankin pitkä litania jotain raamatullista shittia. Minne sielusi menisi? Menisi aivan varmasti taivaaseen, koska en ole tehnyt mitään syntiä ikinä. Tämä kysymys, tämä oli aivan, tämä oli vittu paras näistä ja mä oikeasti repesin ääneen, kun mä luin tämän ekan kerran. Miksi näytät katuojasta kaivetulta Olli Jokiselta? Eikö kysymys ole oikeasti, että miksi Olli Jokinen näyttää Diggo-äijältä? En tiedä, oon kuullut aikaisemminkin ton Olli Jokis-vertaukseen, mutta mullahan oli tää luukki ennen kuin Olli Jokisel oli tätä luukkii. En tiedä, mutta ihan helvetin hyvä kysymys ja propsit siitä. Sitten oli, pitääkö olla huolissaan, jos kutsuu tyttöystävää maanmittariksi? Jos sulla on parisuhde, missä muija tottelee nimeen maanmittari, niin ei pidä todellakaan olla huolissaan. Pitää olla lähinnä vitun kiitollinen. Tai no en mä tiedä, pitäis naisista ikinä olla kiitollinen. Vähän sovinismia kehiin, joo. Onko hyvä idea järjestää lavisteemasynttärit, visailua ja silleen? No, vaikea mun on sitä sanoa. Jos mä menisin jonnekin synttäreille ja sitten ne olis lavisteemasynttärit, niin voi vittu, että ahdistaisi ja vituttaisi. Se olisi niin saatanan kiusallinen olo. Niin kiusallinen olo, ettei mitään rajaa. Oletko jo uudelleen innostunut pillusta vai vieläkin kyllästynyt? Mä en aikanaan muista, että mistä toi kyllästynyt läppä, kun mä keksin sen kyllästynyt pilluun biisin, niin se tuli jostain TV-sarjasta tai jostain muusta biisistä, missä puhuttiin jostain kyllästymisestä. Sitten mä vaan keksin, että kyllästynyt pilluun olisi hauska juttu. Että onko kyllästynyt pilluun? Vähän se menee silleen kyllä, että eihän sitä nyt mikään 25-vuotias enää ole, että ei se pillu ole niin paljon mielessä kyllä. Mitä rommaa tarkoittaa, entä bullaa? No mä en tiedä, onko noi yleisiä termejä, mutta rommaa tarkoittaa pörssiromahdusta. Kaverit, jotka harrastaa noit sijoitusjuttuja, puhuu aina, että rommaa silloin, kun kurssit romahtaa. Ja sit bullaa, se meinaa bull markettia. Ja bull market on se, kun kaikille menee vitu jees ilmeisestikin. Eli kun kurssit nousee, niin se on bullaa. Kun kaverit puhuu aina, että rommaa ja bullaa, niin mä oon olettanut, että se on joku, minkä kaikki tietää, mutta ei se välttämättä oo. Sitten biisiä kuunnellessa kuvittelen viinan sekaisen crank-tyylisen seikkailun. Ai siis niin kuin rommaa ja bullaa biisiä kuunnellessa. No, sit sä kuvittelet kyllä aika lailla väärin, koska se puhuu ihan niin kuin sijoittamisesta and shit. Joo, oletko harkinnut biisien lyriikoiden lisäämistä Spotifyhin? No mä itse asiassa katoin, miten se tapahtuu ja mä sain sen käsityksen, että sinne tarvitsee jonkun hiton maksullisen tili ja sitten täytyy varmistaa identiteetti ja bla bla bla. Niin kuin, ehkä se on jollekin levyyhtiölle se on easy homma, mutta mulle se ei ole niin yksinkertainen homma kuin on indie-artisti. Mutta mä voin katsoa asiaa joskus taas ja edistää sitä, jos siltä tuntuu. Miten koet skenen muuttuneen vuosien aikana? Minkä skenen? Mä en itse asiassa tiedä yhtäkään mistään maailman skenestä missään asiassa niin kuin yhtään mitään. Mua ei niin kuin skenet sinänsä mikä ikinä mua niin kuin kiinnostaakaan, niin sen asian skene ei kiinnosta mua yhtään, että mihin sitä tarvii. Et ehkä joillekin ihmisille se on siistiä niin kuin pyörii jonkun tietyn aihepiirin ihmisten kanssa vaan, mut mä en noista skeneistä diggaa, että se on ihan liian homogeeninen meininki olla jossain skenessä. Et, ja toi homogeeninen termihän ei tarkoita mitään homoilua, jos joku ei sitä tiennyt.
Onko Xi Jinping Kiinan Kingping? No kuka Kiinan menosta tietää oikeasti, mutta kyllä se vähän taitaa olla. Et siellä on kyllä aika armoton meno, jos ei digga of the old pingaling dingist. Onko Vattuniemi vieläkään Bronx? No myönnettäköön, että nykyään se on Bronx. Onks kumminkin pallit ok sen jälkeen, kun ne tungettiin kivimurskaajaan? Voin olettaa, että on joskus sit sanonut jotain, että ne tungettiin, mut en muista. En muista, että toisin. Ja kyllä ne pallit on ihan fine. Et on mulla joskus ollut pallit jäätynyt ja sit ne ei ollut ok hetkeen, mut muuten on ballsit ihan fine. Ollut jo pitkään. Mistä tiedät sammatin? Mainitsit sen yhdessä biisissä. No, mummola oli Lohjalla. Ja kun mentiin Lohjalle, niin näkyi kyltti sammatti. Mä oon varmaan käynyt siellä, mutta mä tiedän sammatin kyltistä. Kumman kengän pistät eka jalkaan? Täytyy hetki miettiä. Kyllä se on muuten, se taitaa muuten aina olla vasen jalka. Miten fingerskatella vedetään Benihanaa? No, tälleen jotenkin, en mä tiedä. Mä noi skeittiläpät kaikissa niissä vanhoissa biiseissä, niin monet kaverit oli silloin innoissaan siitä skeittauksesta, niin jotain läppiä tuli sieltä, mutta mä en ole ikinä skeittannut, enkä mä tiedä skeittauksesta muuta kuin jonkun Tony Hawk-pelin, et vaikea sanoa noista. Ja sitten kyseltiin, että onko vammainen niin kuin vammainen ja mikä on paskavammainen. No siis, kun jos mä sanon vammainen, niin mä en todellakaan tarkoita sellaista vammainen henkilöä, vaan jos vaikka sun kaveri stögää röökin sun hampurilaiseen, niin sä sanot sille, että vitun vammainen. Et se on niin kuin vähän semmoinen juttu, että ei vammaisia ei kuulu pilkata millään tavalla. Että toi sana vammainen totta kai voi olettaa, että se liittyy siihen, mutta ei se liity oikeastaan siihen mitenkään. Ehkä toinen juttu, mihin toi vammainen liittyy, niin monissa leffoissahan on usein niin kuin joku sellainen kellaris kasvanut mutanttivammainen yhtäkkiä tulee sieltä niin kuin, mikäs, mä katsoin sen Gooniesin vähän aikaa sitten sen leffan ja siinä on se Sloth-hahmo, niin se on niin kuin vammainen, että tavallaan kun kelaa sitä vammainen juttua, niin se voi myös olla sellainen henkilö. Mikä on paskavammainen? No se on just sellainen elokuvamaailman supervammainen, joka ei ole niin kuin mitenkään vammainen, että se olisi pyörätuolissa, vaan että se on niin kuin oikeasti näytäisi enää ihmiseltä ääntelehti joudosti. Ja paskavammainen se on niin kuin sellainen. Jedan ranta vai Miami Beach? No mä en ole Miami Beachissä käynyt, mutta ei se Jedan ranta kyllä kovin kummonen ole. Osaisiko sanoa top 3 lempparipelit, mitä on tullut pelailtuun? No, mun todellakin tekisi mieli tehdä parhaat pelit video. Niin ehkä mä säästän sen sinne. Ja tää oli helvetin hyvä. Onko Kääpiö vain salanimi juutalaisille? ei todellakaan, mutta kun alko kelaa jotain noita biisejä silleen, että korvaisi sen Kääpiön juutalaisella, niin muuttu kyllä sisältö aika lailla. Et saahan sen kuvitella, mutta ei se ole kyllä silleen tarkoitettu. Onko sinulla ollut koskaan pientä kissaa? Ei ole ollut eikä tuu. Mä oon ehdottomasti koira-ihminen. Kissat on ihan fine, jos menee jonnekin ja siellä on kissa, niin se on ihan kiva, että se siinä pyörii, mutta en mä kyllä haluaisi sille samaan talouteen kissaa ikinä. Et kyllä se pitäisi koira olla. Miten reagoit spontaaneihin fanikuviin kadulla? Ei ole mitään sitä vastaa. Lähinnä siinä on se, että no kyllä nykyään, joskus kun niitä tultiin ekan kerran pyytää, niin sitä oli silleen itse, että hetkinen, että miksi, mikä juttu tää on. Sitten muistii, että ai niin ne biisit ja toi fiilis tuli muutaman kerran, mutta kyllä se nykyään, jos joku tulee, ei tule todellakaan usein tällä hetkellä, mutä kyllä se nykyään muistaa, että mistä on kyse. Se on ihan fine. Kuka on Susan Böle? Niin Susan Böölehän oli biisi, mikä Enon kanssa tehtiin aikanaan. Ja se nyt on läppä, kun aikana oli jossain sellaisessa laulu-tv-reality-paskas Susan Böyle, sellainen ruma-akka. Niin, ja Böyle tarkoittaa Pasilaa, niin kelattiin, että Pasilassa olisi sellainen niin kuin vastaava akka. Mutta se on niin kuin Susan Böyle.
Ehkä vähän liian vaikea läppä ollakseen oikeasti hauska, mutta se oli Susan Böle. Jäittekö koskaan Einon kanssa kiinni, että paskoitte pesukoneen sisään niissä kotibileissä? Mä tiedän, mistä tuossa on kyse. Ja se oli silleen, että Glorian Backstagel oli joku pesukone ja me kustiin sinne. Että ei se ollut mikään kotibileet eikä me paskottu. Mutta aika niin kuin hyvin, niin kuin, tää on hyvä esimerkki internetistä, että internet on niin kuin rikkinäinen puhelin, että kuset pesukoneeseen Glorian Backstagel, niin internetissä vääntyy siihen, että pasko pesukoneen sisään kotibileissä. Se olisi jo liian raffi läppä. Top 3 opet koulussa. No, muistan, että yläasteella oli äikän opettaja, jota olisi halunnut bängää. Ja sitten jostain syystä enkun opettajakin, vaikka se ei ollut yhtä hotti. Ja sitten lukios oli muuten historian opettaja sellainen, että siksi aikanaan silloin joskus varmaan 90-luvun puolella oli sellainen juttu kuin Sauniksen vörkki, mikä oli niin kuin sellainen FTP-palvelin, missä varetettiin ihan rajattomasti vaan. Ja koko Suomella oli jonkun yhden jätkän tunnarit sinne. Että niin kuin koko Suomi kävi yhden jätkän tunnareilla varettamassa loputtomasti skeidaa. Sitten jossain vaiheessa joku laittoi sinne jotain niin kuin suomalaisia alastonkuvia muijista. Ja mä voisin vannoa, että yksi niistä muijista oli se yläasteen historian opettaja, niin sekin varmaan kyllä pääsee top 3. Kysymys, ootko narsisti? Jos sä kysy ja luulet, että narsisti tarkoittaa itserakasta, niin joo, mutta jos sä oikeasti katot, mitä narsisti tarkoittaa, niin mä en kyllä tsekkaa yhtäkään boksia, että mikä ikinä onkaan narsistin vastakohta, niin mä oon kyllä se. Ja narsistihan on oikeasti niin kuin ihan verrattavissa psykopaattiin ja sosiopaattiin, että hyi helvetti. Tavallaan loukkaan noin tuosta kysymyksestä kyllä, mutta mä vähän niin kuin oletan, että kysyjä luulee, että narsisti tarkoittaa itse rakasta. Ja täytyy olla ihan vitun tyhmä, jos ei rakasta itseensä. Hauskimmat muistosi yläasteelta. No siis mun lämpimmin muisto yläasteelta on siinä, kun koulun liikunnan opettaja kutsuu mua koulun keskusradiossa saatanan apinaksi. Et se on ihan vitun hyvä juttu. Se 90-luku oli niin saatanan hyvä. Niin kun, ei mun mielestä ollut siisti olla teini. Et siinä mielessä 90-luvulla en voi sanoa, että jee, silloin oli niin kivaa, mutta se oli oikeasti parempaa aikaa, koska opettaja saa keskusradios kutsua oppilasta saatanan apinaksi. Niin kyllä se nyt kertoo, että nykyään vittu siitä itkettäisi joka mediassa ja olisi vittu saatana kriisipalavereita ja kaiken maailman psykologit ja kaikki paheksuisi. Olisi ihan kauhea haloo, mutta 90-luvulla se oli vaan silleen, että kutsut oppilasta saatana napinas koulun keskusradiossa, niin se on vaan silleen, että kaikki, että vittu miten jees. 90-luku oli kyllä vitu jees ja se on kyllä paras muisto yläasteelta, että sai sen saatanan apinan tittelin liikunnanopettajalta. Se muutenkin usein kutsui meitä sihoiksi ja sanoi, että mieluummin se olisi kouluttamassa Saksan paimenkoiria kuin meitä. No miksei se sitten ollut? Me kyllä pidettiin sitä äijää ihan pilkkana. Olihan se varmaan ihan hyvä ihminen, mutta oli se ihan vitu pelle kyllä. Loputtomasti pekonia, mutta ei pelejä vai pelejä? Loputtomasti pelejä, mutta ei pelejä. No, mitäs tällaiseen kysymykseen nyt voi sanoa? No mieluummin mä Clash Royalea pelaan, kun syön pekonia. Noloimmat kautta paskimmat räppärit tällä hetkellä. Mä en tiedä kirjaimellisesti ketään. Mä en tiedä yhtäkään nimeä. Mutta kyllä mä sen sanon, että tossa vähän ne uutta vuotta, kun bonusmiehen kanssa otettiin vähän kippoa, niin bonusmies, se tiesi jotain tämän hetken räppäreitä, me tsiikattiin niitä YouTubesta. Mä muistan vaan sen, että me ihmeteltiin, että kuinka niinku homoja ne on. Et mä en ymmärrä, niinku niiden videotkin on ihan vitu gay. Et tietenkin on sitten toi drill-meno, mikä taas on omalla tavallaan ihan saatanallista ja sairasta, mutta meinaatko mennä käymään Summer Assemblyllä, jos saan ilmaisen tiketin taas, niin voin käydä vilkaisemassa. Pizzaan tulee tabaskoa, mutta mitä täytteitä Laviksen lempipizza sisältää? Se on varmaan salami, tonnikala, punasipuli, ananas. Ja sitten tietenkin
poppamiehen rokotoa vitusti päälle. Ehkä valkosipulikin voi ottaa, mutta kyllä toi kombo, mitä mä sanoin äsken, niin on se mun lemppari. Aseman on somaleilta ostettu katti vai jumalvelhon taskumatti? No tietenkin taskumatti. Selaatko paljon ylilautaa? En ikinä, mutta kuulemma kaikki sanoo, kun kysytään, että käytkö ylilaudalla, niin sanoo, että ei. Mutta mä en tosiaan sitä lue. Kyllä nyt kaverit on maininnut, että siellä välillä puhutaan musta. Ja mä nimenomaan itse taas on sitä mieltä, että vittu, en mä halua tietää, mitä siellä puhutaan. Ja muutenkin noi internetin keskustelufoorumit, niin mä oon vähän sitä mieltä, että kenenkään ei pitäisi niissä aikaa viettää. Että ne on myrkkyä ihmismielelle. Että se on ihan sama, mikä foorumi on kyseessä. Niin siellä se tyhmyys niin kuin tiivistyy. Ja kenellä on eniten aikaa olla siellä internetfoorumilla? No ne on ne, jotka vaan slautsaa himassa, ei viitti mennä töihin, pyörii jossain foorumilla. Ne ehtii siellä postaa eniten, kerää eniten ehkä jotain NS-vaikutusvaltaa ja tälleen. Niin kyllä ne nettifoorumit, ne on oikeasti myrkyllinen mesta, niissä ei kannata kenenkään olla mun mielestä. Mutta toisaalta jos joku on, niin ihan samahan se mulle on. Mut mitä haluaisit tehdä seuraavaksi musiikkiurallasi? No, nyt mä teen velhoa ja velho on varmaan pikkuhiljaa menossa nopeampaan kamaan päin. Et mä ajattelin, että toi Apinoiden planeetalla levy, se nyt oli aika lailla house-biittiä, house-temposta. Että se tahti alkaa pikkuhiljaa kiihtyä, että katsotaan kuinka nopeeseen BPM:ään pystytään menemään sille orgaanisesti. Et se nyt on se suunnitelma ja kyllä mun täytyy sanoa, että nyt kun on vaan yksi projekti enää, eli velho, pystyn harkita, että järjestäisi jonkinlaisen keikkasetin, mitä voisi alkaa vetämään. Koska sitä ei mitenkään pysty alkaa kelaamaan, jos on kaksi eri projektia. Niin kun sit on ihan liikaa. Ei olisi, vaikka ei kävisi töissä, niin ei olisi aikaa sellaiseen. Mutta voin harkita, että saisi jonkun velhokeikkasetin aikaa, mutta kyllä sekin niin kun työtä vaatii. Et koska pystyy sen työn tekemään, niin se on eri asia. Mistä johtuu vihakääpiötä kohtaan? No eihän sitä vihaa ole. Ne nyt on vaan hyvä dissikohde. Mitä sulla on viivipumpasta vastaan? Ei mitään. Toi kun johonkin velhobiisiin haetaan joku julkisnimi silleen väännettynä tietyllä tavalla, niin se on vähän sama kuin johonkin Akuankkaan väännetään julkisten nimistä joku sellainen ankkanimi. Niin toi on vähän sama juttu, mihin toi kysymys viittaa, että oletko koskaan oikeasti käynyt Galapagos-saarilla, jos et, niin aiotko? No vittu, kyllä mä haluisin, mutta sinne pitäisi lähteä jonkun kanssa ja pitäisi varmaan löytää joku sellainen akka, joka sinne lähtee. Koska vittu, no mulle itse asiassa laittoi Instagramissa joku äijä jotain video, kun se oli mennyt Galapagos-saarille friendin kanssa, niin mä en kyllä itse tiedä, pystyisin mä sellaisen kaksi jätkää dokaamassa reissuun tekee sinne asti, kun se onnistuu jossain Välimerellä niin paljon iisimmin. Niin. Mutta jos joku Galapagos-akka löytyy joskus, niin mä menen sinne ja mä kyllä kerron siitä sitten. Aikanaan teit biisin nimeltä Sere yhteistyössä Einon kanssa. Siinä dissasit sitten aika rajusti seremoniamestaria hänen ikänsä takia ja kehotitte häntä menemään vanhain kotiin. En osaa sanoa, minkä ikäinen hän oli, mutta lyrikoinen mukaan 40-vuotias. Miltä nyt tuntuu yli 40-vuotiaana kuunnella tuota biisiä ja onko tietoa, että onko tuo biisi ikinä päätynyt Seren kuultavaksi ja millaista reaktiota herätti hänessä? Niin, että miltä tuntuu kuunnella sitä? No ei miltään, se oli sen ajan menoa ja sitä se oli, että ei siinä mitään sen kummempia fiiliksiä ole. Ja että päätykö toi biisi Seren kuultavaksi? Mun tietääkseni pääty ja Serehän mainitsi aikanaan jonkun biisin lopussa sellaisen lainin, mikä oli ilmeisesti meitä kohtaan, että menkää kesätöihin PC Superstoreen, että saatte rahaa uuteen äänikorttiin. Ja se oli ihan vitu hyvä vastaus siihen meidän dissiin, että tolleen mun mielestä, että jos dissataan ja pystyy tolleen yhden lainin huitasee sen niin kuin itsellensä, niin ihan vitun kova juttu, mutta onhan Sere tosiaan, sehän on semmoinen vanha sielu, vanha herra jäbä, että sehän varmaan sillä oli 20-vuotiaana jo 60-vuotiaan ajatusmaailma ja sehän paistoi siitä läpi, että se varmaan kelasi, että se Hawaii-paita on jotenkin ihan vitun cool, vaikka se oli ihan vitun nolo.
Mutta joo, ei ole oikeasti myöskään Sereen vastaan mitään. Siis toikin dissibiisi Serestä, niin sehän lähti siitä, että oltiin Irki Seinon kanssa ja sitten vaan, että no tehdäänkö dissibiisi Serestä? Sitten se on vaan, no tehdään vaan, tossa on biitti. Molemmat kirjoittaa jotain, ei siinä mitään sen kummosempaa. Ootko työskennellyt linja-auton kuljettajana joskus edellisessä elämässäsi, kun bussikuski-biisi oli niin osuva T-bussikuski? En oo, mutta se on varmaan ehkä helpoin duuni niin kuin kuvitella, että miten se menee tekemättä sitä ollenkaan. Ja käy kyllä vähän sääliksi. Just tänään juttelin yhden kanssa siitä, että olisi aika hirveä olla bussikuski, koska kun iskee ripuli, niin mitä vittua sä teet? Mitä sä niin kuin teet? Niin, takas tuohon itse kysymykseen, että en ole työskennellyt, mutta kyllä käy niin kuin vähän sääliksi sitä niin kuin, että joutuu kestää varmaan aika paljon paskaakin ja ei tosiaan pääse paskalle varmaan aina kun haluaisi. Kappaleella Itsenäiset miehet albumilta lyrikaalinen Bagebooli räppää, että itsenäinen mies toteuttaa kaiken, mistä unelmoi pienenä. Tämä jatkuu seuraavasti, suora lainaus. Meet hissiin pieremään, voitelet naisen lihaliemellä. Lainaus päättyy. Mitä tarkoittaa naisen voiteleminen lihaliemellä? No, otat sitä lihalientä sellaiseen pullasutiin ja sitä se meinaa, onko koskaan voidellut. En oo, ei mua tollaiset kinkileikit oikein kiinnosta. Tiedätkö ketään, joka olisi voidellut naisen lihaliemellä? En, mutta kyllä mä tiedän yhden frendin, joka aina rasvas perseitä Flora Kulinesselle, mutta ei se todistanut sitä, mutta kyllä mä näin siellä sen sängyn vieressä oli se Flora Kulinesse. Kerran mun kysyin, mitä se tekee tolleen, sanoi, että se voitelee perseet. Mitä mieltä olet siitä, että Lohjalla Uusimaan nyrkittömimmässä perseenreijässä pidetään aprot huhtikuussa? Tuossa nyt dissataan, en allekirjoita tuota lohjadissiä, vaikka se vaikuttaa kyllä niin kuin talvi-kevät aikaan aika kuolleelta. Mikä on aprot? Apro on joku opiskelijajuttu. Ei voi olla mitään mieltä, kun ei oikein tiedä tuosta mitään. Kuinka suhtaudut varttumiseen? Millainen suhde nuoruuteen? Lapsena oli mun mielestä vitun hauskaa. Teini-ikä oli mun mielestä ihan perseestä. Ja sitten sen jälkeen mä sanoisin, että on vitusti iisimpää olla yli 35, mutta on vitusti siistimpää olla alle 35. Kyllä sitä täytyy sanoa ihan reellisesti, että välistä 25V-lifea vähän niin kuin kaipaa, että juosta 80 ja kaikkea sekoilua, mitä 25-vuotiaan tekee, niin kyllä sitä on välillä ikävä, mutta ainakin itselläni ei ollut niin stabiilit fiilikset siinä iässä, että kyllä se sitten kun on yli 35, niin se mental stability, mitä saavuttaa, niin se on aika vitu jees. En ehkä haluaisi olla kyllä kuitenkaan nuorempi, mutta nuoruus on jees, teini-ikä pois lukien. Nyt kun Elisabeth Rehn ei ole enää politiikassa vaikuttavana tekijänä, voitaisiinko järjestää kääpien heittokisat? No siinä varmaan tulisi joku YK puuttuisi siihen. Mutta mikä siinä, jos joku kääpiö saa kunnon vaikka jotkut jenkkifudisvarusteet ja kunnon korvauksen, niin miksi ei voisi pitää kääpiön heittokisaa? Et en mä niinku näe oikein sille mitään syytä. Et en mä sitä kyllä itse voittaisi. Nykyäänhän on niin uskomattomia kaikkia bodareita vittu, joka toinen jätkä on pumpattu, niin eihän mulla olisi siellä mitään chanssia. Kyllä en mä tiedä menisinkö mä edes katsomaan. Laitatko piripiriä pizzaan? No piripiri oli semmonen ihan hetken vaihe vaan, että eipä sitä tuu kyllä tehtyä. Elämäsi suurin esikuva? No niin kuin mä sanoin, että idoleihin mä en oikein usko. En mä tiedä esikuvistakaan. Ei sellaisia kai sit vaan oo silleen. Ja sit on kysymys, ootko toi kissa? Miau. Ja sitten, ootko saanut pilluu? Kuules poikaseni, odotappas hetki. Ennen kuin mä vastaan tohon kyssäriin, niin mä kerron sulle jotain ehkäisystä. Ei tarvi käyttää kortonkii,
eikä Akan tarvii syödä pillereitä, jos aktin jälkeen sinne perään kaataa vähän tabaskoa. Ja kuinka paljon tabaskoa mul menee? No mul menee vittu viikossa tämän verran tabaskoa, koska enää mä en laita tabaskoa pizzaa, vaan mä laitan tabaskoa pizzaa.